No se on Tapio T. Terve, moro hei! Tervetuloa seuraamaan tätä pyöräilyaiheista videon tekelettä, jonka aiheena on veljesten pyöräilytreenit osa 2 vuonna 2024. On tällainen muuan viileämpi kesäkuinen lauantai. Toistaiseksi nuo vähän lämpöisemmät ilmat väistyvät johonkin. Ihan tervetullutta. Maaperäkin siitä saattaisi nauttia, jos muutama sadepisara heittäisi jossain vaiheessa. Lähdetään Otson kanssa ajelehen tosiaan ja käydään vähän näitä urbaaneita hiekkatiegraveleita grindailemassa ja kysytään, mikä se on Otson pyöräilykunto Pirkan yöpyöräilyn lähestyessä. Tervetuloa kyytiin! Nyt sitten paukkuu takavaihtaja. Voi ehna, tuleekohan tältä reissusta sinkulana kotiin. Ehkä ralehkin suuttu, kun tuo viime viikon 200 oli niin rankka. Pyörälle, ei minulle. Ääni jatkuu. Meidän on määrä tavata täällä jossain. Livesiannin jakaminen on päällä ja mä oon välillä vilikuillut, että ei aivan ristiin kuleta. Tapaamme Otson kanssa todellakin jossakin joskus. Pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Hiekkapintaisia teitä pitkin pyöräily. Siinä on jotain. Taannoisella 200-sella jäin kyllä sen osalta lämmöllä muistelemaan kaikkia niitä sorateita, joita pitkin silloin ajeltiin. Heti monta kilometriä. Olisiko ollut ainakin 10. Hetken tässä Otsoa odottelen. Herralla ei ole tällä hetkellä livesianti päällä, niin mä jään ainakin tähän paikalle. Tuolta se tulee. Kaikki tapahtuu automaattisesti. Tuulista päivää. Niin onkin. Päivää. Vähän viileämpää, mutta kyllä tässä nyt vielä ilman takkia näköjään tarkenee. Voi olla, että mä heitän omani tuonne reppuun, jos tässä ihan hiki tulee. Joo, ajaessa tulee aina lämmin. Taitaa olla 7 viikkoa siitä, kun edellisen kerran ajeltiin ja sen jälkeen satoi lunta. Joo, ja omat ajot on ollut kyllä aika puhtaasti työmatka-ajoa, että ei tämmösiä huumorihupilenkkejä ole kyllä tosiaankaan tullut. Vai jos tänään 20? No ihan helposti. Sitähän tulee päivittäin työmatka-ajossa muutenkin, mutta ei tietystikään näin kesälomalla. Paljonko työmatkoja suunnilleen tältä aktiiviselta työmatka-ajokaudelta tälle keväälle? No vajaan 3 viikon ajalta, niin kyllä siinä nyt... No tämä on tälle keväälle tämä trippi nollattu, niin 185 näyttää, että se on aika lailla kutinsa pitävä. Se on enemmän kuin yöpirkkis. On se enemmän kuin yöpirkkis, joo, että se oli hyvä semmonen minimitreeni ainakin siinä vaiheessa, kun huomasi työmatka-ajoista kertyvän semmoisen yöpirkkiksen verran. Kyllä. Ajetaanko me peltoja vai käydäänkö tuolla baanalla vetämässä ees takaisin vai molempia? Ehkä molempia. Aloitetaan peltoteistä. Joo. Mua nämä viehättää. Vanhoja tuttuja maisemia. On. Niin sä oot juossut paljon täällä. Joo. Täällähän oikeastaan siis juurikin, no ei nyt just tästä, mutta vähän tuonnempaa, niin kehittelin muutama vuosi sitten sitä omaa Backyard Ultra juoksuhommaani ja käytännössä siis ensimmäisen maratonini on juossut näillä pelloilla, että se oli vaan vähän pidemmälle ajalle jaettu, mutta olisiko se mennyt kuitenkin alle 6 tuntiin yhteen. Mahtava suoritus. Ihan oikea maratoni sitten. Oma toiminen. 2 vuotta sitten siitä oikeasta. Joo. Aina kyllä sä ihan järjestetynkin juoksit. Joo. Mutta jonkun omatoimisen harjoituksen kanssa. Niin, sillä lailla pätkissä, että aina vartin tauko välissä, 6,7 kilsaa aina 1 kierros. Oot sä seppä. Semmoista hinkaten. Kyllä noilla pohjoilla yöpirkka menee. Niin, no siitä on aikaa, mutta eiköhän tässä sen verran kuulu. Lähdetään varoiksi reenaamaan. Hiekkateet on kivoja.
Pitää kuitenkin jalat jossain tikissä, kun eilinen porrastreeni ei sillä lailla tunnu oikeastaan missään. Voi lähteä tännekin vielä kiipeilemään. Niin. Oman 200 sen jäljiltä tietysti luonnollisesti täytyy vähän palautella. Ei mikään paikka ollut kipeänä senkään jälkeen. Mä tykkään eniten tästä puupohjaisesta gravelista. Joo. Wooden gravel is my favorite. Mäkireenihän sitä tuli. Tarkoitettu vaan mäkihyppy käyttöön. Ai niin, täällä on tämä. Täällä on tämä. Duck hopping. Killingholma. Mennään Killingholmaan, jotta mä vielä sinne asti kestää. Eikä mulla ole ketjupoikkeusta lenkistä, tulee mieleen. Ei kai. Kauhia pauke ja räminä. Olepa hitaasti. Ei, kyllä tässä on kyse nyt jostain muusta. Kukahan pehtori sen on omistanut? Pehtori tai patruuna? Tämä on bannaania. Kuulemma. Joo. Kruunusiltakin hallitsee ihan merkittävästi tuota maisemaa tuossa. Joo. On mennyt siitä altakin turistiveneajelulla. Turistivenehän menee tästä Helsinki Sightseeing Boatti jonkun 4 tai 5 kertaa päivässä. Jaa. Se on aivan hauska reitti. Hypätään kyytiin. Ja nyt muuten selvitetään, että mistä se ääni tulee. Sitä on syytetty keskiötä, mutta en ole niinkään varma enää. Kyllä mä väittäisin, että se on tämä takavaihtaja nyt. Jaha. Kun tästä nyt kotiin ajelee, niin jos se sen kestää, niin kestää se yöpirkkiksenkin. Mä en tiedä, tohiko mä tuolla vaan lähtää. 10. kerta, kun olisi ajamassa maaliin asti, tympäsis, jos pyörä hajoaisi jossakin 10 kilometriä ennen maalia. Sitten vaan lenkkarit repusta kato jalkaa ja kantaa pyörän maaliin viivaille. Vähän niin kuin, että Karloksen auto syttyi palaamaan. Ne ei jaksa työntää maaliin. Puiskutetaan noin. Oi, sieltä nousee paljon käsiä. Tänään on hyvä päivä. Tänään on hyvä päivä käydä turistiajelulla. Auttaa. Moi kaikki. Pitäkää hattu. Kiitos kun olit mukana. Joo, kappa mikä komea purje. Oikein valtava purjelaiva. 2 tapahtuman, 200 revetin ja yöpirkan välissä. Tuli nyt siis vähän testautua, miltä tuntuu pyöräilyhiekka teillä. Pisti vähän miettiä, että millä kalustolla mä yöpirkkaan lähden.
Nyt kun alkaa tämä lenkki lehen loppupuolella, tuonne 24 kilsaa ajettu, eikä kuulu ääntä pyörästäkään. Kaikki on taas hyvin. Ja kaikki on koko ajan ollut hyvin. Veljesten hyvän mielen harjoituslenkki. Kesäsajetta lopuksi. Vähän kevyttä saaristomaisemointia ja tämmöstä Killinholma nähty. Tätä sateisen kesäkuun keskeltä, tai kesäkuisen sateen keskeltä tottelen iloa ja rauhaa sun päivääsi. Tapamme takuu varmasti seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten videotekeleiden merkeissä. Kiitos kun olit mukana tällä kertaa. Heippa!